Markukselle ja lähde. Joo, ja sano sitten. Look up, Mitch. Sorry. Just make sure you have nothing in your nose. Look up. Yeah, okay. Muutit aikoinaan skidinä Ruotsista Suomeen, niin miten sä koit sen, miten rock täällä poikkesi ruotsalaisessa? Suomessa kuitenkin soitettiin niin suoraan perusrockia, joka oli Ruotsissa. No silloin kun muutin, niin mä muistan, että toi. Ainoa mitä mä tiesin suomalaisesta rockista oli Hurricanesien Get On. Ruotsissa oli silloin Pug Rogerfeldin Dinga Linga Liena Somme 15 år. Helvetin iso hitti. Mutta en mä sitä kelannut silloin. Mä olin siihen aikaan kauhean Mark Bolan friikki. Se oli niinku iso juttu. Et wow, Hendrix ja Bolan. Mutta sitten kun mä tulin tänne, mä aloin tikloon, että mitä täällä tapahtuu. Mua ihmetytti se kauhea proge wave, mikä täällä oli. Wigwamit ja mitä nyt oli. Tasavallan pressa ja mä en tajunnut ollenkaan sellaista musaa. Mun mielestä se oli niin, että ei fuda. Siellä, mä en Svedussa kuullut yhtään. Olihan Svedussa jotain Kevin Kaisea ja sellaista, mutta ei se kolahtanut siellä yhtä paljon jengillä kuin täällä. Mut onneksi se aalto kuoli sit nopeasti. Yhtä nopeasti kuin se tuli. Siis se oli niin teennäistä musaa mun mielestä. Miten, että sä mainitsit Hurricanesin tossa, se oli kuitenkin niin kuin muutaman vuoden 70-luvulla oikeastaan dominoi täysin koko suomalaista rockia. Miten kovasti se kolahti sulle, että kuitenkin sit Sherry Bombsin kanssa jopa levititte live-LP-levyjä? Mun mielestä toi Roadrunner oli helvetin hyvä levy. Järvinen oli mun... Oli, mut levyllä on vieläkin. Kitaristina tosi niin kuin kunnioitettavan hyvä, vaikka sillä oli tietenkin muita ongelmia. Ehkä ihmisenä on maailman helpoin, mutta kitaristina, jos kelaa, että se tuli täältä. Sitä pyydettiin Rockpileen esimerkiksi, mutta se ei uskaltanut lähteä. En mä tiedä, mitä se sitten pelkäsi. Mua olisi lähtenyt heti. Bye bye boys. Mutta Hurricanes, yeah. Se oli huono juttu niille, että ne koskaan lähteneet kunnolla muualle tähtä. Miten sitten se ilmapiiri, missä sä itse rupesit sun ensimmäisiä bändejä täällä perustaa? Räkämalmi. Miten teihin suhtauduttiin? Te olette helvetin nuoria. Nuoria teini. Jee, mun jengi oli aika suu auki, että mitä helvettiä tää nyt sitten on. Tää on kai vuotta 76-77. Damnedin eka LP oli just tullut, ja se kolahti helvetistä. Ja mä olin, että wow, että jee, tää on se jutun nimi. Rockista oli puuttunut se energia kauan. Monta vuotta siinä vaiheessa ja toi jengi oli suurimmaksi osaksi aika pihalla. Ihmetteli vaan. Missä määrin sun omiin juttuihin, sä mainitsit Damnedin ja muuta, mutta missä määrin vaikuttiko suomalaisten tekemiset niin kuin, saiko sä täkäläisiltä bändeiltä, täkäläisiltä muusikoilta vaikutteita? Joo. Ei täällä ollut mitään, mitä mä etsin musikaalisesti. Ei edes kansanmusiikissa. Mä diggasin aikoinaan paljon englantilaisesta ja irlantilaisesta folkmusiikista, mutta ei Suomessa ollut niinkään mitään muuta kuin Hurricanes ja Sibelius periaatteessa. Mitä sitten, kun te Räkämalmin kanssa lähditte. Ota hetki, ihan pikkasen. Jää. Mä voin kuvan koon sitten kanssa. Sen sit kuva. Anna palaa. Okei, eli miten sitten, minkälaisten vaiheiden kautta te lähditte Räkämalmin kanssa
perustamaan bändiä? En mä sitä perustanut. Räkämalmi ja mun broidi perusti sen bändin. Ja yksi päivä Räkämalmi tuli tsiigään, näki mun skulaavan skebaa ja sanoi, että tuu messiin. Ja mä en skulannut missään, että tietenkin mä lähdin messiin. Ja me treenottiin Tölikässä. Ja jossa, oliko se kai jossain Tölön seurakunnan tiloissa. Periaatteessa ne treenit oli sellaiset, että me dokattiin keskikaljaa silloin, 14-vuotias dokaa keskikaljaa, että menee ihan sekaisin päästä. Ja vedettiin täysin kaikki kyvälle ja sahattiin vaan. Mutta jotenkin siitä onko muotoutui jotain. Alussa se oli täysin suunnatonta. Mutta sitten kun me tehtiin se eka sinkku, niin se mä muistan vieläkin. Me bailattiin iltaan ennen. Vau, me päästään studioon. Ja siellä on sitten joku tuottaja, sellainen joku Pelle Kassu Halonen nimen, joka sanoi, tällaisella soundilla ei voi soittaa. Se pani kauheat skittasoundit. Ja mä olin niin skidiänä, mä tajunnut. Mä kelasin kai tää kundi sit tietää. Ja me oltiin bailattu iltaan ennen. Se tuli mun vuoro soittaa. Mä olin noin känsit päälle, headphonesit, studiossa käytetään. Mä sanoin, mä en kuulu rumpuun, niin ne panin bassarumpuun lujempaa. Mulla oli kauhea päänsärky vielä edellisessä illassa. Sitten ne panin sen lujempaa. Sitten mä yrjäsin siihen studion lattialle, koko lattian mantolle. Ja ne oli, että voi vittu. Jää. Yeah. Ja sitten se sinkku tuli ja jengi ihmetteli vielä enemmän. Mitä sitten Hanoi Rocksin perustaminen? Se oli jo olemassa oleva bändi siinä vaiheessa, kun sä menit mukaan ja sitten jätkät vaihtui aika nimi säilyi, mutta jätkät vaihtui aika vikkelään valmiin. Joo, mä keksin sen nimen. Se juttu oli siinä, että mä Makke haluttiin panna se bändi kasaan, mutta meillä ei ollut fyrkkaa. Alun perin mä yritin saada Makkeen Pelleen messi. Me kelattiin duunataan sitä, että saadaan fyrkkaa, että saadaan kaikki kamat, mitä me tarvitaan. Sit loppujen lopuksi Makke ei päässyt messiin siihen. Mä menin. Sami otti sen messi, mikä mun mielestä olisi kuulunut Makelle, koska Taskin ei digannut Makesta. Tumppi digas helvetisti. Ja Pelle oli ihan okei, Makke. Miten se meni? Niin mä sanoin Makelle, että miksi sä et aloita sitä bändiä Nassen kanssa, ottakaa vaan ketä vaan. Mä tunsin Stefun, että käyttäkää vaikka Stefun ja mä kierrän tässä sen vielä, että mä sanon Louvoa, että ostaa kamoin. Ja sit mä lähden vetää. Ja siinä aikana mä tutustuin Samiin helvetin hyvin, niin mä kerron Makelle, että se on ihan okei jäävää, että otetaan se beissiin ja sitä mä otin sen ja mitä mä olin Pellessä, mä duunasin sen yhden LP:n. Muutterit on kuuma. Se oli helvetin nostaa aikaakin toi 9 kuukautta ja sit mä lähdin vetää. Mä olin tehnyt mun louvut ja ostin kamat ja lähdettiin Stokiksen takas. Mä lähdin siis himaan takas periaatteessa. Mites suomalaiset rock-ympyrät, keikkapaikat, muut, sä pääsit helvetin nuorena, niin kuin 15-vuotiaana, kiertämään kaikki mestat ja täällä läpi. Minkälainen se ilmapiiri oli? Se oli mieletön, ne odotukset, mitkä mulla oli. Mä olin kuullut jengiltä, että siellä tulee joskus kuulemma tyyppejä lava eteen. Tango, perkele ja heittää puukon, tiedät sä lavan reuna. Mutta sitten kun ne tuntattiin, niin oli paljon mestoja, mitä ei ole enää olemassa. Silloin oli vielä noita lavoja ihan keskellä skuugia. Mä menin ihan pihalle, kun mä olin koskaan käynyt. Et me ajetaan jonnekin keskelle skuugia ja siellä on 2-3 000 tyyppiä ympäri kännissä. Et sä enää näe suomalaisia dokavan silloin, kun silloin. Nykyään mun mielestä ruotsalaiset on sellaisia, kun suomalaiset aikoina oli, kun ne vetää TQ. Ne menee ihan skeidaksi. Mutta jumalauta, mä olin ihan shokissa, kun mä tsiikasin jengiä. Sama tapahtui, kun Russell tuli sitten Hanon kanssa eka kertaa Suomeen. Niin se sanoi, vetääks kaikki täällä polle, kun kaikki oli. Mä sanoin, ei, ne on kännissä, ei ne heroiniä käytä.
Sä oot, hei kamala, sä fuulat mua. Se ei uskonut mua, ennen kuin se itse näki, että se tosiaan tuli vaan viinasta. Mutta kyllä se oli aika villi, kun sä kelat, että tollasia latoi keskellä skuugia. Siellä on 2000-3000 tyyppiä ympäri humalassa. Siellä on kaaleet ja täällä puolella on valkolaiset. Sitten on jotain tappeluita ja sitten siellä on jotain faneja, jotain, jotka vihaa bändiä. Aika maailmanloppumenoa. Mä olin aika paljon, että vau, wow, mä katson sitä sillan sivulta, niin kuin observoin ikkunan läpi, fönärin läpi. Se oli kiinnostavaa. Ikävä kyllä niitä mestoja ei kuulema nykyään ole melkein yhtään jäljellä. Mutta mä oon iloinen siitä, että mä sain nähdä ne. Siis noihan noit mestoja, mitä jotkut taunopalot ja muut aikoinaan rundassa. Että se osa kulttuurista on ikävä kyllä kuollut. Siis se oli makea juttu sinänsä, se oli niin erilaista. En mä sellaista ole nähnyt sen jälkeen tai ennen sitä missään. Mites sitten siinä vaiheessa Suomessa oli jo tavallaan syntynyt niin kuin jonkunlaiset vakiintuneet rock-kuviot oli olemassa, niin kuin omat nimibändit ja joitain tyyppejä, jotka skidistit teki jo fyrkkaakin ainakin sen verran, että pystyi elämään täällä. Sillä miten vähän edellisen polven muusikot suhtautui suuhun? No mä olin 13. Eka, johon mä tutustuin, oli Albert Järvinen. Mulla oli keikka. Mikä sen mestan nimi oli tuo? Lähellä Sivonkenttää. Yksi niistä Sivon... Koitto, joo. Joo, Koitto, jee, Briadin kanssa. Siellä oli Dave ja Järvinen skulamassa. Mulla oli 5-8 spool, mikä mulla vieläkin on. Ja se oli kai Hanolevyn kannessa, niin Järvinen tuli tsiika, että missä saitto myy mulle. Ja sit tuli siitä asti mun frendi, ja sit mä tutustuin Daveen vähän myöhemmin. Ja Dave kuuli mun sketun myöhemmin ihmetteli, että miten toi jävalun pokkaa tehdä, mitä se tekee. Mut mulle se oli vaan luonnollista olla, mikä mä oon. Ja totta kai tai jättääkään, I don't give a shit. Mut toi, mulla oli helvetin easy tutustua ihmisiin, vieläkin on. Ja sit mä tein ja tutustuin Jim Pembrokeen ja niin edelleen. Remu mä en oo vieläkään koskaan edes tavannut. Et siitä mä en tiedä mitään. Mut Järvinen oli eka niistä tyypeistä, johon mä tutustuin. Ja silloin oli sellainen mesta vielä auki stadissa kuin Kaivopiha. Ja se oli toinen niin kuin sellainen. Sellaista ei ole sitä ennen, eikä jälkeen ollut. Se oli tuo ihan keskustassa. Siellä jengi veti pilveä pöydän ääressä ja siellä pystyi sammua ja herää. Mä olin 14-vuotias, kun mä sain väärinnetyt henkkarit, että mä pääsin sinne ineen. Ja siellä mä sitten tsittasin ja tsiigailin. Wow. Mitäs sitten se 70-luvun loppu ennen kuin sä lähit maasta? Siinä vaiheessa oli sellainen kummallinen mieletön vaihe, että kaikki perusti bändejä. Että niin kuin erilaisia uudenaloja punk-bändejä oli hirvittävä. Joo, ensin oli Briard ja sitten puoli vuotta myöhemmin tuli tämä Eppu Normaali, joka vieläkin kuulostaa ihan samalta. Siis kehitys on ollut nolla mun mielestä ja se on tosi tylsää. Jauha samaa skeidaa vuodesta vuoteen. Mitä järkeä siinä, vaikka siinä louvoa saakin. Mutta mitä ne saa siitä tietysti? Se on sama, että kävisi tehtaan duunissa. Mutta sitten, mä muistan puoli vuotta Briadin jälkeen, ekan levyn jälkeen tuli se Eppu Normaali levy suurin piirtein. Et me oltiin Briadin kanssa oltu kasassa puolitoista vuotta, kun Eppu Normaali eka levy tuli. Ja sitten vähän, ihan vähän sen jälkeen mä kuulin Pellen ekan LP ja mä olin, että mitä helvetin skeidaa tää on. Mä olen työtön, mä en noin jäävät osaa edes skulaa. Sillä mulla oli tärkeää, että ainakin soitti hyvin. Ja sitten vähän sen jälkeen, sanotaan vuosi sen jälkeen, yhtäkkiä tuli kauhean määrä, että punk rock alkoi kolisen kunnolla Suomessa. Ja sama aika oli tämä kauhean diinari-ilmiö, joka mua todella ihmetytti.
jotkut niistä jäbistä oli tosi stylin ja gimmoista. Minusta oli tosi stylin näköisiä, että ne tosiaan kopioi sen 50-luvun jutun, mutta se mentaliteetti, että jos sä et ole tällainen, niin lääriin tulee, sitä mä en tajunnut. Ja sitten ne kokoontui aina Stacelle joka ilta, että sieltä täytyy kiertää tavallisesti snadisti, että muuten tiesi, että joutui flightikseen. Et se oli aika kiinnostava aikaa. Täällä oli punk rockerit ja täällä on sitten diinarit ja tässä on sitten ne vanhemmat sukupolven muusikot, joita arvostettiin. Siellä, vaikka punk oli suosittu, niin ei sitä sillä lailla arvostettu. Vasko myöhemmin, pari kolme vuotta myöhemmin. Ja siihen aikaan oli vielä sellainen juttu Suomessa, mitä mä en tajunnut myöskään ollenkaan, että no kumpaa sä oot? Oot sä vasemmistolainen vai oot sä sitten kapitalisti? Mä sanon aina, että mä haluan kyllä fyrkkaa tehdä täällä, että mitä helvettiä. Niin kaikki oli, mitä helvettiä, että sä kuulu kommunistipuolueen. Ja sen Dave kertoi mulle kiinnostavia juttuja siitä, niin tota noin. Se on se hyvä jutun, että ne tuli joskus kysyn siltä sitä 70-luvun niin kuin alussa. Niin se oli, että helvetti. Niin sitten nämä tyypit sanoi, mutta mitä sä luulet Bob Dylan sitten on? Että tota noin. Että luulet sä mukaan, että se on joku oikeistolainen. Niin se sanoi, Dave sanoi niille, että no jotain tällaiset, no tsiikatkaa, että tuleeko se soittaa tänne teidän puoluekokoukseen ilmaiseksi, että eikö se stadioni tuolla Jenkeissä soita? Eihän se edes tuu Eurooppaa. Eikö se sano jotain? Ja mua nauratti se. Se toi kaikki nämä jutut mieleen, minkälaista se oli silloin. Se oli tosi jakaantunutta, idioottimaista. Sä siinä 70-luvulla... Takas tähän juttuun vielä. Ja Briad, sen vuoksi, koska me ei otettu kommunistijuttuun mitään puolta, niin me skulattiin kaikissa näissä kokoomuksen bileissä sellaisissa yksityisbileissä. Ja ne oli helvetin hauskoja siihen aikaan. Tota noin. Ja sen vuoksi myös monet ei diganeet Briadista ollenkaan, koska kaikki nämä kulttuurihenkilöt kantoi niin ne helvetin punaisia kortteja vai mitä ne puoluekirjat sitten oli. Mä kelasin, että enää mä tonne mene koskaan. Sitten mä en koskaan pääse jenkkeihin. Idiootteja. Sä 70-luvulla olit suurin piirtein varmaan puoliksi ja puoliksi stokiksi. Joo, mä menin edes takaisin aina, kun mä sain chanssin. Suomessa oli kuitenkin niin kuin rock-kulttuuri, oli helvetin perusrock-painotteista, että tää väännettiin niin kuin sähkökitarat panossa. Kolmisointoa, mitä ei ole Ruotsissa ollut, sellaista meininkiä Ruotsissa ollut oikeastaan koskaan. Onko se kelannut, että mistä se johtuu, että täällä on niin kuin Chuck Berry mennyt läpi? Sitä mäkin olen ihmetellyt tuossa, että Ruotsissa on vieläkin samanlaista. Ruotsalaiset ei osaa tehdä rock'n'rollia. Ne osaa tehdä helvetin hienoa poppia. Mutta ei, ja Suomessa on taas juttu, että täällä ei ole paljon helvetin hyvää poppia, mutta täältä kyllä löytyy rock'n'rollia. Ja ainahan mä ennemmin rock'n'roll-iskulan kuin jotain helvetin pehmut perser rock, poppi. Toi. Et mä en tiedä mistä se on ehkä kiinni mentaliteetistä ihmisissä. Siellä tsiiga suomalaisiin silloin ulkopuolisesti ja ruotsalaisiin myös, kun mä oon ollut vekeen niin kauan. Niin suomalaiset on helvetin paljon erilaisia ihmisiä. Ne on paljon enemmän passionate, mikä intohimoisia ihmisiä. Ne on, muistuttaa enemmän mun mielestä latinoi, kuin svedut, jotka on tosi aarialaisia, very reserved. Että en mä tiedä, suomalaisilla on aina ollut tässä sydän, ja mä uskon, että Six Rock and Roll löi täällä, perusrock juuri löi itsensä läpi täällä. Mitäs sitten sä varmaan jonkun verran 70-luvulla, sä et itse ollut suoraan tekemisissä, mutta varmaan tapailit tyyppejä ja muita, niin yksi instanssi, joka varmaan eniten on vaikuttanut suomalaisen rockin nousuun, oli Love Records. Atte Blom. Miten sä näet niin kuin Lavin merkityksen? Ja... No mä aloin hengaa niiden tuolla, millä kadussa oli tuolla leirassa?
En mä muista enää, mutta muistan Tiina Vuorinen oli duunissa siellä. Atte ja mä hengailin siellä aika paljon. Siellä hengasi aika paljon muusikoita. Siellä näki joskus Tavia ja joskus ketä kutakin. Ja siellä oli yksi studio ihan vieressä. Mun mielestä Love Records teki mieletön satsauksen suomalaisen kulttuurielämään. Että täytyy niin kuin melkein nostaa hattua Atte Blomille. Että ilman sitä, mitä se teki Love Recordsien kanssa Suomessa, niin vaille niin paljon musiikkia, mikä on nykyään osa suomalaisen klassillista rock'n'rollia. Ja mä puhun sellaisesta kamasta, mitä mä en kuunnellut. Niin kuin, mihin mä tutustuin paljon myöhemmin, niin kuin jonkin Rauli Badding, Sommeri Okenen. Ja tietenkin noin kaikki Daven jutut ja Harry Gaines esimerkiksi. Se aina uskalsi ottaa chancea, kun muut kelasivat, että ei tää myy. Mutta Atte oli, että jee, yeah, tehdään levy. Sellainen niin kuin ikuisaihe, kun puhutaan suomalaisesta rockista, on se, miksi suomalainen rock ei kansainvälistynyt. 70-luvulla joku Wigwam pääsi sen verran pitkälle, että ne teki jo niin kuin omia headline-keikkoja jossain Hammersmith Odeonilla ja muuta, mutta et se jämähti siihen. Mistä sä luulet, että se ei niin kuin 70-luvulla onnistunut kenellekään? Eikä niin kuin ehkä ne ei onnistunut, koska niillä oli ne vitun puoluekirjat. Taskossa, en mä tiedä. Silloin kun sä menet Skulaan tuonne, niin sun täytyy muistaa, että hei, ei tää mikään ilmaiseksi duunia. Jotkut ei ollut valmiit tekemään sitä duunia, joilla oli perheet, ne ei halunnut olla. Sä joudut tekemään helvetisti uhrauksia, jos sä haluat elää tätä elämää. Ja mä uskon myös, että jengi ei tajunnut silloin täällä vielä managerin tärkeyttä. Täällä oli jotain tyyppiä, jotka leikki managerit. Ne oli ihan pellei. Ne sekoitti hommia enemmän kuin hoiti hommia bändille. Koska kun sä rundat koko ajan, se on helvetin heavy. Ja vika juttu, mitä bändin pitäisi tehdä, on kelaa kaikkia muita travelseja, mikä ei liity soittamiseen. Sä oot siellä Skulaamassa ja se on se. Ja jos manageri ei hoida juttuja sillä, että bändi joutuu sitten kelaan kaikkeen muuta, niin ei siinä kestä boltse kellään. Ja mä uskon, että täältä puuttu sellaisia ihmisiä, ja sen vuoksi Wigman ei pääsi pidemmälle, kun se pääsi. Ja Pekka Pohjolan on niin mielettömät chanssit, mutta mä kuulin, että se on... En mä usko, että mä koskaan sitäkään tavannut, mutta mä vaan kuulin juttuja siitä, että sillä oli myös jotain tällaisia... head problems say. Ja kun sä mietit jonnekin isoin markkinoille, vika mitä jengit, jos ne aikoo satsaa suhun isoa fyrkkaa, niin täytyy olla varmoisuus, jos ne huomaa, että sulla ei mitään skitsoi. Ei ne satsaa mitään miljoonaa tolaa, että ne kauppaa sua, koska ne kelaa, että toi jäbä tulee kuitenkin sekoon kohta. Ei se kannata. Miten ne saa fyrkkansa takaisin? Silloin on se bisnistä kuitenkin loppujen lopuksi. Mitä sitten, jos sä ajattelet itse Suomea tavallaan ulkopuolisena, miten sä näet, että se tavallaan, että 70-luvun yhtäkkiä aika tyhjästä tänne syntyi niin kuin hirveän rock-painotteinen kulttuuri, ja rock oli se niin kuin yhteinen nimittäjä koko nuoremmalle sukupolvelle. Näetkö sä, että se on muuttanut tätä maata? Jee, kyllä mä uskon, että se on muuttanut tätä maata. Mä uskon, että ainakin sen jälkeen, kun Hanoi oli käynyt ja alkanut saada sukseita muualla maailma, niin vihdoinkin muut bändit kelasivat, että se on mahdollista. Mutta se oli mielettänyt siihen aikaan 70-luvulla, koska kaikki kuunteli rock'n'rollia. Suomessa ei ole sitä juttua kuin Jenkeissä esimerkiksi, että rock and roll on osa kansanmusiikkia. Se on verissä Jenkeissä, apat radion soimaan. Sieltä tulee rock and rollia ja country, ja ne on aika lähellä toisiaan. Se on niiden kansanmusiikki, mutta täällä oli vanhempi sukupolvi, ne kuunteli jotain ihan eri kamaa. Et se yhdisti, se on just tämä generation gap, mikä se on suomeksi sukupolvi.
en mä tiedä suomeksi, se generation gap juttu, että se yhdisti nuoret. Ja ne nuoret tulee aina kapinoimaan jossain vaiheessa siihen, mitä vanhemmat duunaa. Et mä uskon, että se oli iso voima. Se oli niin eri juttu kuin niiden vanhemmat kasvoi. Siis, kyllä mä muistan, kun tyypit kertoo, että joo, mutsi ja faija ihmettelee. Meillä on fraga joka päivä, kun mulla on pitkä fleda ja blä blä blä. Ihmettelee, että miksi mä kuuntelin tätä meteliä ja miksi mä en kuuntelin jotain helvetin tangoa. Ja tangokin on hieno argentinalaiset tango ja varmaan suomalaisistakin. Mä en ole koskaan suomalaiset tango kuullut sillä, mutta kyllä se varmaan hyvä, että mä oon jossain jo. Ja tietenkin skeida on toi. Generation gap oli mieletön siihen aikaan, paljon isompi kuin nykyään. Sen nykyään nämä tyypit on skidia, ne kasvoi kuitenkin rock'n'rollin parissa. Ja se ei ole niin kaukana kaikesta hip-hopista ja muusta, mitä skidit kuuntelee nykyään. Koska se ero, että sun vanhempas kuuntelee valssia, tangoa ja sä kuuntelet rock'n'rollia, niin se on mieletön ero. Mites Hanoi Rocksissa oli semmoinen poikkeuksellinen juttu, että vaikka te olitte helvetin nuoria, niin kuin alta kaksikymppisiä siinä vaiheessa, kun niin kuin te häivyitte täältä, niin teillä on niin kuin selvä meininki, että olette haluatte ulos ja tiesitte, että niin kuin miten se pitää tehdä ja olitte valmiita satsaamaan periaatteessa ihan kaiken siihen. Mikä se juttu oli, että niin kuin just te halusitte tehdä ja olitte niin kuin valmiit tekemään enemmän kuin muut? Mä tajusin helvetin varhaisajankohdassa. Mä olin 9 kuukautta pienen miljoonassa. Siitä meni kuukausi levyntekoon. Ja nykyään kukaan tee kuukaudessa levy? Kai, tietääkseni. Me kierrettiin siinä aikana kaikki nämä mestat ympäri Suomea 3 kertaa, niin mä aloin kelaa, että tämä bändi, että mehän poltetaan tämä yleisö loppuun, ei tämä fuda. On sellainen juttu kuin overexposure. Vaikka sä kelaa nyt, jos jotkut Stonesit kulaisi ympäri Suomea 5 kertaa vuodessa joka kaupungissa, kuinka kauan jengi jaksaisi mennä tsiigaan niitä? Ei kauan, se palaa pohjaan. Et mä tiesin heti, että tää on tällainen juttu, että niiden täytyy nähdä sut korkeintaan kerran vuodessa. Että se juttu saa kestävyyttä. Että täältä on pakko lähteä vekeen, muuten se on itsemurha. Paitsi ihan alussa, jolloin sä voit pahtaa vähän kovemmin, koska yleisömäärät ei ole niin isoja vielä. Että sä et ole lyönyt itsesi läpi, että on pakko skulaa enemmän. Mutta siinä vaiheessa, kun sä oot lyönyt itsesi läpi, se on järjetön tuntaa tuollain pohjattomasti. Se silloin yleensä meidät alkaa putoon. Kuka jaksaa mennä tsiikasta samaa bändiä 5. kertaa? Ei siinä ole mitään erikoista enää. Miksi mä menisin tsiikaan nyt tänään? Mä voin nähdä ne parin kuukauden päästä uudestaan paremmassa mestassa. Tuo 20 kilsaa tonne päin. En mä jaksa, mä menen raflaan sen sijaan. Ja mä tajusin sen, ja mä uskon, että mä olin eko, joka tajus sen, vaikutti siltä ainakin. Että se oli iso syytä, miksi me haluttiin vekentää niin nopeasti kuin mahdollista. Siihen suomalaisen punkin ja uuden aallon nousuun liittyy hirveä määrä kaikkea muuta säpinää, kansalaistottelemattomuutta. Voidaan sitten tehdä pieni paukku. Joo, vaihdetaan. Niin siihen 70-luvun punkin nousuun liittyy paljon kaikkia muita juttuja, niin kuin Lepakon valtausta, kaikkea Koijärveä, kansalaistottelemattomuutta, muuta. No toi Lepakko, se oli vanha Dekis-hotelli, että siellä oli Dekut, sitä ne oli Kilsit, joka oli myös tärkeä juttu. Mä olin siellä niin kuin joka päivä Ralfin kanssa. Se hakkasi pianoa ja mä hakkasin keppiä.
varmaan 1,5 vuotta vuoden, ennen kuin se kerrasi, täytyy löytyä joku jävä, joka laulaa, ja yksi päivä se tuo maukan, se on, tää on se jävä, mä oon, hä? Tää on se jävä vai, mitä sä kelaat? Se on tajut sääntö, mä kelaan sarjakuvahahmoa, teidän sarjakuvahahmoa. Ja sit tuli vaatteet, on mun aatteet, ja me käytiin heittämään sen levylle, ja yhtäkkiä se oli ykkösenä, se oli niin helvetin iso hitti täällä. Mä olin ihan, että mitä, tää meni läpi. Mä olin niin kuin, että huh, jumalauta, että jengi meni halpaan. Mutta mä uskon, että koko se iris lähti, lepakosta lähti Killcitystä aika paljon. Silloin kun mä aloin hengaa siellä, niin siellä oli muut kuin mä ja Ralf ja jotain vanhoja nistejä ja alkoholisteja, jotka kävi siellä pumaa fyrkkaa kai tai veskis vetään fiksejä tai jotain. Ja sitten siellä oli sellainen pikku treenestudio, missä oli kai joku kasiraita. Tosi primitiivistä. Mutta sitten sinne alkoi tulla vähitellen enemmän ja enemmän jengiä. Siitä tuli joku alakulttuurikeskus. Ja sitten stadi ikävä kyllä repinää mielettömät vanhat puutalot alas tuolla kalliossa. Et mä uskon, että ne saisi sen idiksen lepakkoon Killcitystä. Ehkä jengi ei koskaan tunnasta sitä, mutta mä en taju mistä muualta se olisi tullut. Vuosia myöhemmin mä tapasin Andy Warholin Factorysta. Se oli samanlainen mesta New Yorkissa 60-luvulla. Et voi olla, että sellaisia mestoja aina on. Että ihmiset, joilla on samanlaiset intressit, löytää toisensa, kun ne kuulee tällaisista mestoista. Että oli pakko mainita Killcity, se oli makea. Miksi mennä kouluun, kun voi mennä Killcity? Jaa, se oli sellaista. Yksi aika erikoinen ilmiö Suomessa oli 70-luvulla ja pitkään sen jälkeenkin se, että koko rock'n'roll-kuviossa oli ylipäätään hirveän vähän mimmejä mukana ja nekin, jotka oli, niin laulu muiden tekemiin biisejä muiden tekemillä sanoilla. Oletko sä kelannut sitä, että mistä se johtui, ettei? Ei niin kuin edes täällä oikeastaan aliarvioitiin kimmoi helvetissä. Se oli tosi seksuaalisesti. Siinä mä kuuntelin aina Emmylou Harriet, varsinkin country-kimoi, koska rock'n'rollissa ei ollut niin paljon vielä silloin. Ja ei jotain, mä sanoin, että papa sanoi, että kaikki nämä gimma-bändit, mitä mä aina kuuntelin. Mä kuulin, kun mä kasvan, mutsi kuuntelin. Shangri-Las ja Crystals, tietenkin Supremes, kaikki nämä. Mutta Suomessa ainut gimmat, jotka oli musiikissa, oli jotain hirveät iskelmälaulajia. Että mä en tiedä, mistä se johtui. Ehkä gimmat täällä ei uskaltanut, ehkä niillä ei ollut pohkkaa. Mut toi. Sitä mä en todellakaan tiedä. Se oli tosi kundien dominoiva juttu, kundien dominoiva juttu. Rock and roll Suomessa siihen aikaan. En täällä ollut mitään muuta kuin joku muska. En muista mitään muuta ainakaan. Ja sekin oli aika iskemäpohjasta. Mä muistan, kun mä eka kerran näin rock and roll gimmasolisti, se oli toi Vinegar Joe. Siinä oli Elkie Brooks ja sit siinä oli tää Robert Palmer oli kitarassa. Mä näin ne Stokiksessa, kun mä olin skidi, ennen kuin mä muutin Suomeen. Et mä en koskaan diskriminoinut Kimmoa. Mä diggasin siitä yhdistelmästä, Kimmo ja kundien äänet varsinkin. Et se toi enemmän väriin musiikkiin. Mut en mä jäänyt sitä kelaan siihen aikaan. Ja en mä omaa seksuaalisuuttani kelannut sillain. Mä vaan halusin skulata. Kun tsiikaa retrospektiivistä tätä, niin on se ihmeellistä, ettei ollut enempää Kimmoa, jotka olisi gameissa messessä. Oletko miettinyt sitä, että toi suomalainen rock-kuvio, rock'n'roll-kuvio, se on kuitenkin aika erilainen kuin missään muualla. Sä oot kuitenkin niinku useammalla
eri puolet maailmaa päässyt sitten katsoa kauempaa, että missä määrin se on niin kuin kansallinen, ihan suomalainen ilmiö, missä määrin se on niin kuin ulkomaalaisten vaikutteiden liikkeelle laittama. No tietenkin se on USA:n liikkeelle laittama juttu alun perin. Mutta mä uskon, musiikin on sellainen voima. Mä olen kuullut kaikkea Argentiinasta, Uuteen-Seelantia, Australiasta, Brasilian, Kanadasta, mistä joka paikassa. Paitsi mä en ole käynyt koskaan Venäjällä tai sillä tavalla. Mä olen Hongkongissa kuullut, että olen idässä kuullut ja Intiassa niin edelleen. Mä uskon, että se musiikki on aika alintajuinen juttu loppujen lopuksi. Kela reggae-rytmi. Tykkä, tykkä. Se on kuin sydänluutti. Tytty, tytty, tytty. Ja jos se musiikki on tarpeeksi voimakasta ja se rytmi on oikein, niin ei ole väliä, millä kielellä sä laulat sitä ja miten, niin jengi diggaa ja kuuntelee. Ja englanti kielenä on, se on tosi helppo laulukieli, se on pehmeä kieli ja tosi värillinen kieli. Melkein kuin kaalon kieli tulee mieleen myös nopea, paljon lyhyt ja värikkäitä sanoja, että niitä on helppo käyttää. Niin kyllähän rock'n'roll kuulostaa. On vaikea tehdä helvetin hyvä rockteksti suomeksi, että se todella menee niin kuin, että se kelluu. Tai italiaksi myös, tai espanjaksi, jotka on kovempia kielellisiä, ne soundit on kovia ääriä ja paljon näitä kurkkusoundeja, niin kuin arabimaita ja niin edelleen. Et mä uskon, että englanti oli täydellinen kieli siihen. Ja siihen aikaan myös USA oli mieletön maailman keskuspiste. Kaikki hyvät leffat tuli sieltä. Se on niin iso maa. The land of opportunity, niin kuin se on vieläkin. Ehkä ei samassa mielessä. Silloin oli vaikeampi matkustaa. Se oli sellainen satu juttu. Sitten kun rock and roll tuli ja se löi itsensä läpi Jenkeissä. Niin jos jenkkiläiset leffat oli ennen sitä dominoinut maailmaa, niin miksei se musiikki olisi? Koska mitä jengi näki silloin Kela on the screen, niin se oli niinku satu juttu, että tässä maasta tuli niinku joku unelmajuttu niille. Ja sitten kun tämä musa tuli löi itsensä läpi, niin se vei ne arkipäiväisyydestä jonnekin muualle. Et mä uskon, se oli iso juttu siinä. Nykyään on paljon niinku tsiigat. Kaikki tämä world music, afrobeat on tullut tosi isoksi. Ja mä uskon, että se riippuu paljon siitä, että on nyt maailman pienentynyt siinä mielessä, että on helppo matkustaa. Jos sä haluat lähteä jonnekin, sä voit olla siellä kohta. Että niin monta tyyppiä on nähnyt, että USA ei ole enää niin mysteerinen mesto. Se ei enää ole satujen maa. Jengi on nähnyt, että on sielläkin kurjuutta. On silti tavallisia ihmisiä. Kaikki miehet on Clark Gableit ja naiset, jotain helvetin Ava Gardnerit tai Marilyn Monroeta, jotka tulee sieltä. Ja toi. Siinä mielessä jengi alkoi kiinnostua muista jutuista, jotka on mysteerisiä. Ja world musicista tuli myös kaikki, wow. Että kaikki oli käynyt Jenkeissä, mitä erikoista siinä on, mutta oletko käynyt Afrikassa? Sitten tulee world music ja bla bla bla. Että jengi etsii. Ja mun mielestä se on hyvä juttu. Kun sä lopetat etsimisen ja oppimisen, mitä järkeä elämässä sitten enää on. Sille ethän sä oot täysoppinut, kun sä oot saanut jonkun vitun diplomin. Come on. Ootko sä miettinyt sitä, että miten paljon sun omassa muusassa sun tekemisessä näkyy sun suomalaisuutesi ja miten paljon siihen on vaikuttanut ne vuodet, mitä sä 70-luvulla asuit täällä? En mä usko, että se kuuluu yhtään mun musiikissa. Sillä mä edes koskaan kelannut sitä, että mä oon suomalainen syntyjä, mutta mä kasvoin muualla.
ja niin edelleen. Et mä olin niinkö Sveduissa, vaikka Stokissa niinkö kotikaupunki. Mä olin aina ulkopuolinen siellä. Ja sitten kun mä olin joudunut Suomeen, mä olin kasvanut irti Suomesta täysin. Mä en muistanut mitään tästä maasta ja edes suomen kieltä. Kun mä tulin tänne takaisin, kun vanhemmat muutti Suomeen. Että mä joudun tsiikaa Suomeen sit ulkopuolisesti. Että musta tuli sellainen vähän irtolainen, että mulla ei ollut mitään fiiliksiä, mitään patriottisia fiiliksiä koskaan. Siksi mä en nähnyt mitään järkeä käydä armeijassa tai missään. Siinä minne mä vaan menen, niin mä voin tehdä siitä himan. Että tämä suomalaisuus on sellainen juttu, mitä sun pitäisi kysyä sellaisille tyypeille, jotka laulaa varmaan suomeksi, jotka kasvoi tosi silloin suomalaisesti. Mä kasvoin niin kaukana siitä jutusta, että mä en usko, että mun musiikissa kuulee mitään suomalaisesta. Kuulet sä? En mä tiedä, ehkä niin kuin joku, niin kuin puhuttiin, että Ruotsissa ei ole. Perusrockia täällä on, että jostain. Ehkä mä sain Ruotsista, että mä opin siellä popmelodiat ja mä sain sitten suomalaisesta vielä rock and rollin. Ja se sekoittui jotenkin mun omassa boltsissa. Eikä se on osa siitä juttu, miksi musta tuli, mikä musta tuli. Mut en mä usko, että mun musiikissa kuuluu läpi suomalaisessa mitenkään. Mä uskon, että se on aika paljon perus rock'n'rollia, mikä tuli alun perin jenkeissä, mutta nykyään se menee koko maailmassa läpi. Sitä kuunnellaan joka paikassa. Okei, onko sulla mielessä nyt jotain sellaisia tärkeitä asioita, teemoja, juttuja, joita mä en ole kysynyt? Ei oikeastaan. Okei, sitten. Kiitoksia. Kiitos.